Mikkelle Jäkkä. Noniin, nyt me ollaan matkalla Mikkeliin. Ori on matkustanut ihan hyvin. Ja nyt kysytään, mikä on fiilis? Yeah. Noniin, meillä on mukana iskä, äiti, sitten on minä ja hymyile. Noniin, tää näkyy vähän huonosti. Noniin, nyt me pelataan peliä. Eli jokainen veikkaa, miten toi meidän valo juoksee. Tää iskä, miten valo menee? Äiti. Voittaa. Tytti. Ainakin toinen. Ville. Ei voita. Tuukka. Ei tiedä. Mun vastaus ihan helvetin hyvin. Sitten kaiken lisäksi me ollaan... Ja sit kaiken lisäksi me ollaan otettu hienot paidat. Äiti kumarru eteenpäin. Tollanen kaikki on päällä. Perille valon. Mä tuun tyttin paidan ja... Valo on yllättävän lunkisti ollut ja... Sää ei suosi meitä vaihteeksi. Tytti hyvyille kameralle. Kultainen kädenkosketus, tällä se voittaa. Me näimme aidon salaman juuri äsken. Toivottavasti meillä on... Paljon meillä on tarttia aikaa? 4 tuntia, niin... Sä voit toivottavasti se paranee ennen palolla. No niin, me ollaan päästy palistamisen makuun. Palo on mullistanut kaikki mahdolliset kilpailijat, mitä se on nähnyt tässä matkalla. Ja äsken tuli toi Tapiolan pikkuprinssi ja sen voitti Vilkari pesulle. Ja kohta päästään kysyä lämmittelykommenttia. Äiti, lämmittelykommentti. Vähän kovempaa. Mitä sä teit? Pysähdy! Kuulemma hyvin normaali. Kenkien laittaa vähän normaali kenkä. Kärki kenkä ja sitten tytti hymyille. Ori on aivan linkkinä. Nyt me ollaan päästy kotimatkalle ja kysytään, miten meni Vieskerivalo? Oikein hyvin. Yläkantti, ollaan oikein tyytyväisiä. Huomeen petrataan ja ollaan 3 joukossa. Mä haluan sen sijoituksen. Huomeen ollaan 4 joukossa ollaan huomeen. Tämänpäiväinen sijoitus. 7. Laukan kanssa. Miten sun juoksu? Vähän jossiteltavaa. Juoksu meni aivan.